Mikä ihme tekee yrityksestä vahvan? Miten se kestää aikaa, kehittyy, elää ja painaa aina vaan? Miten ihmeessä kadunvarren pajasta kasvaa tähti painaja Suomen valtakuntaa? Sen ihmeen tekee asiakkaat, henkilöstö, jolla on uskallusta, oivallusta, näkemystä, ajatusta ja juuret kasvaa hallitusti jo. 1962 joululahjaksi Karita sai painokoneet 2. Multilillit Masinasta, nimi tuli Multilille. Offset-tekniikka pyörii keskellä Helsinkiä vielä. Painopalvelu keskellä kylää, se on siisti. Ja samaan aikaan Turussa aloitti Karhupojat partiossa. Painaa ja tulostaa, ja ne tulostaa vieläkin. Multiprint Oy kuuluu Karhukopio-konserniin, joka on Suomen johtava paino-, tulostus- ja tallennealan palveluyritys. Yrityksen pääkonttori sijaitsee Turussa ja se toimii Suomessa 14 kaupungissa 29 toimipisteessä. Multiprint sai siis alkunsa Helsingissä vuonna 1962 Karita Ekekreen Tukkisen joululahjaksi saamista painokoneista. Samana vuonna Turussa perustettiin Karhukopio, kun partiolippukunta Turun metsänkävijät etsi keinoja toimintansa rahoittamiseksi. Kopiopalveluilla tiedettiin olevan kysyntää. Seuraavina vuosikymmeninä Multiprintin toiminta laajeni ja se osti useita yrityksiä Helsingin alueelta. Näistä merkittävimpiä olivat Helsingin keskuskirjapaino ja Sibeliuksen kirjapaino, joka oli perustettu jo 1800-luvun puolella. Näinkin kaukana menneisyydessä voidaan siis katsoa Multiprintin juurien olevan. 1990-luvun puolivälissä yritys alkoi laajentua yritysostoin myös pääkaupunkiseudun ulkopuolelle. 2000-luvulle tultuessa Multiprint toimi jo Oulussa, Vaasassa, Lahdessa, Tampereella ja Raumalla. Tallinnaan oli perustettu tytäryhtiö Multiprint AS vuonna 1997. Myös Karhukopio laajentuu 90-luvulla Raumalle ja Poriin. Turkuun avattiin Suomen ensimmäinen itsepalvelupiste. 2000-luku oli Karhukopiolle suuren kasvun aikaa. Turkuun rakennettiin uusi toimitalo, Turku High-Tech Center. Laajentuminen jatkui yritysostoin Saloon ja Vaasaan. Vuonna 2007 Karhukopio sai jalansijaa myös pääkaupunkiseudulla, kun Pasilaan avattiin kopiolaitos. Tämän jälkeen laajentuminen jatkui Espooseen, Seinäjoelle, Kokkolaan ja Ouluun. Uudistusten keskellä Karhukopio ei unohtanut juuriaan eli partiotoimintaa. Siitä kertoo myös innokkaana partiolaisenakin tunnettu Ruotsin kuninkaan vierailu vuonna 2009. Karhukopio oli CAP-tulostuksen pioneeri ja ensimmäiset asiakkaat olivatkin arkkitehtejä ja insinöörejä. Työt tehtiin valojäljennyskoneella, jossa kuva kehitettiin ammoniakkihöyryllä. Näissä höyryissä mentiin 90-luvulle asti. Tekninen dokumentointi on edelleen yksi tärkeä kivijalkamme. Teollisuuden asiakkaiden tarpeisiin kehitettiin jo varhain tietoturvaan sekä turvapainamiseen liittyviä palveluita. Väritulostamista kokeiltiin jo 1980-luvulla ja 90-luvun puolivälissä Multiprint hankki digitaalisen väripainokoneen ensimmäisenä Suomessa. Tänä päivänä markkinointiviestinnässä voimakkaimmin kasvaa suurkuvatuotteiden kysyntä. Tähän olemme vastanneet panostamalla levytulostus, teippaus ja kangastuotantoon. Tekniikka todella kehittyi vauhdilla. Vuonna 1990 kokeiltiin datan siirtämistä modemeilla ja 10 vuotta myöhemmin uusia töitä tuli jo enemmän sähköisesti kuin lähetillä. Painojen työnkulun myöhemmin mullistaneet sähköiset tilausjärjestelmät otettiin Multiprintissä käyttöön jo varhain vuonna 1997. Yleismaailmallinen digitalisoituminen johti siihen, että arkistojen saattaminen sähköiseen muotoon nosti 2000-luvulla tallenneliiketoiminnan uuteen kasvuun. Jo 2000-luvun alusta alkaen tytäryrityksemme Suomen Arkistovoima Oy on toiminut lääketieteen arkistojen hoitajana ja vuonna 2008 konserniin liitettiin tallenneliiketoiminnan moniosaaja Monikko Oy. Digitaalisuus valtasi alaa, mutta perinteisen painamisen merkitystä ei unohdettu. Vuonna 2009 Multiprint osti perinteisen offset-osaajan Speedmasterin, jonka myötä siirryttiin offset-painamisen raskaaseen sarjaan. Moniosaajana hallitsemme painamisen kaikilla kielillä. Tästä meitä auttaa oma käännöstoimistomme Multidoc ja 10 vuoden kokemuksella. Kesäkuussa 2009 Multiprint ja Karhukopio yhdistyivät. Tämä vahvisti tulevaisuuden näkymiä valtakunnallisena markkinajohtajana. Yhdessä yritykset ovat ainutlaatuinen kokonaisuus Suomessa, sillä täydennämme toisiamme.
Asiakastyytyväisyystutkimuksen ja henkilöstötutkimuksen tulokset vahvistavat tämän. Toiminta alkoi pienistä pajoista Turussa ja Helsingissä, ja nyt 50 vuotta myöhemmin on päästy isoin harppauksin eteenpäin monilla saroilla. Guinnessin ennätysten kirjaankin on päästy maailman suurimman nallen avulla. Tänä päivänä Multiprint on tulostamisen ja painamisen moniosaaja. Tarjoamme asiakkaallemme ratkaisuja moninaisiin viestinnän, teknisen dokumentoinnin sekä sähköisen arkistoinnin tarpeisiin. 50-vuotisen menestystarinamme takana on asiakaslähtöinen ja osaava henkilökunta sekä iloinen tekemisen meininki. Siis mikä ihme tekee yrityksestä vahva? Miten se kestää aikaa, kehittyy, elää ja painaa aina vaan? Miten ihmeessä muuttuu, kasvaa, loistaa ja painaa? Sen ihmeen tekee asiakkaat, henkilöstö, jolla on uskallusta, oivallusta, näkemystä, ajatusta. Ja juuret kasvaa hallitusti, joo. Näinhän se menee.